ennen kaikkea Ahti Oksanen, onnittelut voitosta, mutta mikä sellainen peli tämä tänään oli? Tuossa Ilves sai pelin aika hyvän sisääntulon ensimmäisellä minuutilla vierasjoukkue siirtyen 0-1 johtajana. Sitä myöten peli lähti rakentumaan, niin minkälaiset kommentit sulle tästä jäi? Joo, no olihan se aika heikko alku, että näköjään meillä oli jalat vielä vähän tukossa siitä pelikansin paineesta, mutta siitä sitten se alkushokin jälkeen, niin alettiin pikkuhiljaa parantaa peliä ja päästiin hyvin mukaan. Tuossa toisessa erässä Ilves kasvatti vielä johtoa 0-2, mutta kolmas erä tänään Saipalta kuitenkin illan parasta tekemistä ja siinä pystytte kairaamaan pelin tasoihin, niin minkälainen fiilis sä tuosta päätöserästä? No todella hyvä, että niin sitä ennen kolmatta erää niin kopissa oltiin, että ollaan tehty tämä ennenkin monta kertaa tällä kaudella ja se on niin kuin meidän joukkojen vahvuus, että pystytään niin kuin tulee takatasoihin ja tänään vielä ohi, että kyllä me kaikki tiedät, että me pystytään siihen ja se oli taas hienoa nähdä, että oikeasti tultiin sieltä tasoihin ja ohi. Sitten tuo jatkoaika, mitä siinä oli 13 sekuntia, sitä ehdittiin täällä pelata, kun tärätit kiekon Ilves maali. Ja tuossa oli tuommoinen aika mielenkiintoinen taktinen oivallus maalin taustalla, niin käytkö vähän tuon koko tilanteen läpi? Joo, no tuommoinen pieni vaihtokikka, mitä muutaman kerran yritettiin alkukaudesta ja ei silloin ihan saatu toimimaan. Ja nyt vaan ajateltiin, että voisi tänään kokeilla uudestaan ja se oli mulla kunnia. Tänään sai, mä olin se, kuka sai sen läpi ja siitä oli sitten kiva rauhassa, pääsin niin kuin yksin läpi. Kolmen ottelun viikko teillä tänään ollut ja varsin vakuuttavaa tekemistä, kun katsotaan tuosta kuitenkin otteluiden lopputuloksia teidän joukkueelta, niin minkälainen maku jää tästä viikosta kokonaisuutena? No vähän kaksipiippunen, niin kuin, että pelikanssiikin vastaan niin olisi 3 pistettä voinut ottaa ja tänäänkin jos olisi ollut niin parempi alku, niin 3 pistettä olisi voinut ottaa, mutta toisaalta ihan älyttömän hienoa, että pystytään kuitenkin niin kuin, sitä 2 pistettä ja tasaiseen niin kuin, voittaa kaikkia pelejä, että se on tosi tärkeää kauden loppuun ajatella. Niin tosiaan näissä kotiotteluissa nyt on tämmöinen pieni taika käynnissä, että millään ette ole pystyneet varsinaisella peliajalla sitä voittoa kairaamaan, mutta uskotko, että se lähitulevaisuudessa tämäkin tilasto korjaantuu? Joo, ihan niin kuin, kyllä se tästä toivottavasti mahdollisimman pian ehkä HIFK:ää vastaan ensi viikolla, että niin tosiaan vähän ollut vaikeaa, niin kuin, että ollaan joko aloitettu huonosti tai sitten päätetty peli huonosti, että vastustaja on tullut tasoihin, mutta niin kyllä se tässä on, kyllä me tiedetään, että me 3 pistettä mahdollisimman pian pystytään hankkimaan. Sitten vielä viimeisenä kysymyksenä, villimiehet täytti tässä 10 vuotta ja tuossa pelin alussa oli pientä tifoa ja lopussa oli tuollaista juhlintaa, niin minkälaisia terveisiä haluat sanoa Saipan kannattajille? No siis niin kuin kiitos kaikesta, tosiaan mä oon vasta joka vuotta täällä, mutta koko kauden niin kaikissa kotipeleissä on ollut hieno tunnelma ja kyllähän niin se auttaa meitä pelaajia, kun siellä on niin kuin melua koko ajan. Kiitos kaikille, ketkä tuli tänään katsoa ja on niin kuin tällä kaudella tullut katsoa meidän pelejä. Ei muuta kuin suuret kiitokset haastattelusta ja vielä kerran onnittelut voitosta. Kiitos.